Lift-talon sisustus on tehty kestämään aikaa. Ylellinen, avara ja valoisa koti on tarkasti mietitty kokonaisuus, joka on suunniteltu kahden aikuisen tarpeisiin. Sisustuksen kulmakivinä ovat olleet tajattomuus, tyylikkyys sekä suomalaisen suunnittelun ja työn arvostus. Sisustuksen suunnitellut tisku huomioi asiakkaan tarpeet. Me tehtiin hyvin tiivistä yhteistyötä tässä matkan varrella. Eli yhteydenpito oli, jos se nyt päivittäistä, niin ainakin viikoittaista. Ja asiakkaalla oli vahvat mielipiteet ja yhteistyö oli niin kuin jouhevaa kaikin puolin. Onneksi suunnittelijalle kuitenkin annettiin sitten tilaa tehdä rohkeitakin ehdotuksia ja ehkä kyseenalaistaakin. Ja sitten ehkä mun tärkein tehtävä oli huolehtia siitä, että kokonaisuus toimii ja säilyy niin kuin ehyenä ja hallittuna, ehkä hillittynäkin. No, nämä suuntaviivat lyötiin lukkoon jo hyvin aikaisessa vaiheessa, eli haluttiin säilyttää tämä tila avarana ja valoisana ja yleisilme vaaleena. Ja täällä on kuitenkin käytetty sitten vahvoja tehostevärejä, liilaa, petrolisinistä, turkoosia, vihreitä, mutta kuitenkin sillä tavalla, että oikeastaan yksi tehosteväri per tila. Talon sisustuksessa on käytetty erikoisempiakin verhoilukankaita. Suomalainen tuotanto takaa sen, että värivaihtoehtoja löytyy erittäin paljon.